Tietysti voi ottaa. Niin mitä sanoit? No kun mun mielestä kaikissa muissa on paitsi just ei squartte, se ei oo. Okei. Okay. Tuo se trio, se näin se on klassikokki. Tulee vähän muutenkin lössiin tuo kierre. Tuossa nyt. Pilvet pois. Sitten voi mitään. Perkele sotopistoa. Joo, ja pommitrone tulee jo perässä. Putos aivan viereen. Daune. Pois. Pois. Vittu se oli viere. Noin, saatan. Täällä hallissa. Mä alkoitan lähteä vittuun täältä. Mistä nää nyt tänne jo kerkes? No ei vittu. Kummastakin suunnasta.
Ylhäällä porukka. En pitäis. No niin. Saatana, kun mennä tulla syliin. Hunt them down. Move to the safe zone.
se on vieressä joku. Siellä! Oi. Menikö tuossa vieressä joku? Vai eikö taas vaan näet sanon nimen? Armored pois. Ollaanko justiin alueella tässä? Enemy UAV overhead. Ylhäällä. Kävi ostamassa takaisin.
Mihinkäs sit? Hyvä kysymys. Mennään tonne rähisemään noiden. Tohon kyllä päästä on katollu. Siinä ei oo ketään. Oi vittu, no vielä tän. Siinä on tosiaan siinä katolla se yksi. Ihan suoraan yläpuolella. Juuri siihen. Sillä lailla. Vois olla. Onks se lobbis jo? Eh. Ai mä ajattelin, että jääkö tää taas jumiin. Nyt. Oh.